sateenkaarimaailma. Morjesta ja tervetuloa taas matkaan Miika ja Esan mukana. Me ollaan täällä Traddaseja tappamassa. Viime kerralla saatiin alus päivitettyä ihan viimeisen päälle kondikseen ja nyt me ollaan sitten etsimässä Traddaseja ja läiskitään niitä kärsään niin kauan, että saadaan niin sanotusti niiden loikkausmeiningit käyntiin, eikö se jotenkin näin mene? Oliko sinä Melnormi, saakeli? Oli joo. Tuot Reservoirit. No niin. Piti vähän hakee hilloa. Meillä on siis nyt alus sen verran superiskondiksessa, että kyllä nuo Traddasit pikkuhiljaa siitä vähän On muuten poppa. Yli 300 astetta. Ei tunnu missään. Se vaan aika kohta tuntuu. Mitä mä teen täällä pyörit? Ai. Järkyttäviä kulta. On kyllä melkoisia nuggetteja. Jämptisti alkaa olla kamaa tuossa länderin aluksessa. Kieltämättä. Kyllä se vähän tulee. No pakko ruveta kohta siirtään spathilaisia tai jotain muita rumiluksia tonne meidän alukseen. Alkaa nimittäin olla taas aika vähissä. Totta. Tehdäänpä se nyt. Manifestos. Spotilta. Hurraa! 3200. Ilma on sen verran lämmintä, että metallitkin sulaa, niin... Sitä Voisi sit arvioi, että ilman näitä upgradeja, kuinka se kulttia täällä pysyy. Mä luulen, että jäis vaikava niinku lyhyeksi tää. Olisikohan täällä muita, kun eiks noin vähän, siis esimerkiksi Alpha Centaurissa tykkäs pörräillä, missä oli muutenkin vähän semmoista niinku arteikkaampaa meininkiä, niin voisko täällä kuvitella olevan niin oli lisääkin? Jo. Sama juttu, iso tähti, niin täällä on kuumia niin, planeettoja. Kyllä. Ultramariini maailma. Onks näissä mitään järkevää? Kyllä Ultramar. Kyllä Ultramar. Se oli muuten, mä sanoin, että savolainen Space Marine, mutta eikö se ole vähän niinku tämmönen joku varsinaissuomalainen? Tai jopa niinku pohjalainen tää Mar, mut en tiedä. Aika saakeli julmaa menoa. On joo. Siihen nähden, että meillä piti olla aika kova alus, niin... Se oli vähän kaikkea. Joo, se oli aika paljonkin kaikkea. Lähetään niitä Traddaseja metsästämään. Joo. Sitten kun sen saa se toisen Helboren, niin joku sitten tuolta lähestyy ja pitäisikö... Fokuset pois. Sitten kun tulee pois tää... Noniin! Mä oon pistänyt vähän enempi alusta liikkeelle. Joo. No. Pistäänkö suoraan vaan turparallit käyntiin? Pam pam! Ai. Varo. Itse kun se on lähellä, mutta kuitenkin. Snork. Die. Motherfucker. Se on siinä ja siinä, että se kerkee... Jos se tolleen sivuttais liikkeessä niin. On, niin se ei kerkee trakata toi... Poltsi. Taas mäkin vähän kuritan noita ruoja, kontrolli ja shifti vai? Joo. No hyvä, kaksi osumaa. Niin, hyvästi. Paljonko näitä? 500. No ei, mutta ei riitä vielä. Me ollaan saatu kohta uuteen helporkaan. No, niin, pelkästään Traddassa ei tappamalla. No. Ottais yhden tämmösen niinku ihan puhtaan turpasaunan vielä ja sitten kävis vähän niinku
höpöttelemään niille, että no, olisiko kielen kannattimet löystynyt. Niin vähän tos niinku jengaa tohon. Perke! Kun se tulee kohti, niin ampuu vähän täältä. Kursoon. Smuppi. Täytyy kohta ruveta siirtää jengiä. Joo. Sille se ei voinut enää mitään barda. Tuo kuuli toi taisteluharniska, mikä niillä on päällä. On, joo. Ne ei siinä keskusteluvaiheessa vielä käytössä. Dumpa. Noniin, se oli nautinto. Kyllä noita on aina ilo vähän rökittää. Rosterista vähän ukko oli siellä tonne. Taisit lentää siihen tortsiin jossain. Joo. Kyllä ne aika hyvin on sit kuitenkin läksyttänyt. Jokohan nää alkas juttu luistaa. Vittu, niitä tulee paljon. Vois tohta kysellä, että... Noniin. We are humbled in your presence. We thought you were a weakling, a coward, a pitiful, sniveling wimp. Säälittävä. We wish to learn from you, thus improving our culture. Give us your wisdom, mighty teacher. Yes. What is the secret to your success? Wait, I got it. It's the way you respond to our hailing calls each time we meet. Just as they say, first impressions are so important. Okay. So tell us, please, tell us how we should present ourselves. Kuhan nyt liittyy meidän? Should be speak pig Latin. Hey. Rhymes like in poetry? Isn't that kind of, you know, not tough non-tough stuff? What am I saying? You are the great teacher. You know best. If rhyming is necessary, then teacher, we will be rhyming all the time. Now that we understand the nuances of introduction, great teacher, we have an even more significant question. Your devastation of our battle forces has shown us that our Ultra 19 is inferior to your own. Therefore, we will adopt your methods, your techniques. But what shall we name our new culture? Yes. Glorious Leafed by Rotuswell. Fat Obstreperious Jerks. No... Olisiko nyt kuitenkin, että antaa niille vallan nimetä itse? Mä oletan, että Kulttuuri 20 on sen aika vahva. Se on varmaan aika vahva ehdokas. It must clearly explain the nature of our civilization. Yes, I have it. The perfect name is Culture 20. Onko yllättyneitä? Voi nostaa kätensä. Such as how should we act in our new culture? What is our direction? Our ethical base? Wacky. Monty Pythonia ja Marx-veljeksiä. Wacky? I do not understand. We shall watch these vids of yours. Vids of yours. To learn to be wacky. Wacky. Then when we are wacky enough, we shall test our new wackiness in combat. We will discover no doubt the great advantage you have given us. Thank you, great teacher. We have much work to do to implement these sweeping cultural changes. Transferring from the allegiances and wars of one culture to another is a difficult and time-consuming task. We thank you, great warrior from Earth. Give us time to make the changes you have suggested. Return later to see our brave new world. No niin,
Käydään tuolla Z-Dragoniksessa hakea se pyhä jäännös Aquahelix. Mä muistaakseni nää... Nää muistaakseni suuttuu siitä, mutta tota... Mähän voidaan sit kato laittaa tänne Ylratille. Niin, aivan. Ja samalla reissulla voitais käydä nyt niin siellä Spathivassa katsomassa, että... Niin, että ne on varmaan vähän niinku alkanut vetäytyä ja... Joo. Joo, Ylvratit voi olla vähän helvetin tylsä vastustaja tällä hetkellä, koska tota, niillä on se näkymättömyys. Noin meidän hakeutuvat ei niinku auta siihen mitään. Se pitää ampua sokkona vaan sinne. Niin. Oho. Ja taas navigaattorikassan kautta, eli ilmalukon. Miksei uudet mestarit ja opettajat juttele meille? Se oli manööveriharjoitus. Joo, ei siellä ollut kyllä mitään. Noni. We are the rhyming Simons. Dartmouth rhymes with orange. Space is the place the stars and their horses cannot catch the horses. This is hard. We of 20 are glad to meet you here in space, a wise teacher from Earth. Onko ollut kehitystä? Now that you are our new role model, I guess it's time to spill the beans on the Earth lot. Unfortunately, we never really got any beans. Secret bits of information, that is. However, tästä tulee mieleen toi Marvel-leffoissa on se... Mikäs näissä Guardians of Galaxyssa on se yksi tyyppi, joka puhuu aika tolleen kirjaimellisesti. Että semmonen niinku nyanssit häviää siitä huumorista. Sorkeiku, mikä se on? Which told us to remain in our old sphere of influence. Obey the slave laws and wait for their return. The Dreadnought fleet departed in the direction of the Craterus constellation. Craterus. Where they are now is unknown. We eagerly await your return, great teacher. Mikä sä sanoo? Mihin ne oli menossa? Craterus constellation. Se on tota... Se on tuolla. Mä näytän tällä kikkulalla. Tuolla. Joo, no niin. Onko siellä toi... Niin ne on Kohrahin kanssa nyt sotimassa siellä vissiin vai? Joo, niillä on siellä... Nyt on se niiden pieni periaatteellinen... Alalajien välinen turpasauna. Karkelot. Strangers come here, we run them through. Ha ha ha! Harder, harder. Oh, yo-ho! The super strong human has returned to this, our most important planet. We, Gorja 20, bid you welcome. Mikäs tässä on erikoista? We orbit here, guarding that most precious of our relics. That which we hold most dearly. That which has been at the heart of all our cultures. Except for culture 9, and they don't really count. We guard the object which transcends mortal realms. The Aqua Helix. Mikä tämmönen Aqua Helix on? The Aqua Helix is our most precious relic. For the totality of our historical memory, the Helix has been with us. It guides, motivates, and rewards. It is the twisted thing that launched 1,000 ships. It is the relic all of our cultures have held most. Oh yeah, I said that already. We know that the Helix is great largely because all our previous 19 cultures have known this to be true. If the Aqua Helix wasn't anything special, why would we spend so much blood and passion over the little thing? It would be a colossal waste. Aukoton päättely. Absurdi häväistys. This is what Culture 9 said. During their two-week period of dominance before Culture 10 wiped them out. Anyway, we remain convinced. We remain convinced. And all Gradash know the significance of the Aqua Helix. Therefore, the Aqua Helix is... Asia kunnossa. Asia on näin, koska asia on näin. Joo.
Annappa tänne. Mitä jos mä kävin vähän katsomassa sitä? Ei varmaan haittaa. Why certainly. Go ahead and land on the planet and take a look at the most precious of all our relics. The relic we hold most dear, as have all our cultures. No vois tuon perusteella tosiaan kuvitella, että saattaa niinku vähän hermo mennä, jos me ikään kuin lainataan sitä. Siellähän se. Okei. Kolme eri kertaa nukettanut itseänsä takas kivikaudella. Alokas Henry. Okei. Aika tommosia niinku johtotason ratkaisuja tehtiin tuo kentällä. Niin, että niinku sotamies tai joku Mikeli ja Matruusin vahingos. Mikä tämmönen on? Otetaan hemmessin. Ei sillä, että sillä voisi olla jotain diplomaattisia seurauksia. Niin, siis koko saatanan kulttuuri tai rotua kohtaan. Niin rikoitte sitten meidän tärkeimmän uskonnollisen esineen. Me voitaisiin lähteä käymään siellä Spathivuassa. Joo, se voisi olla ihan peliliike. Spathila. Häipyy ainakin nyt täältä ennen kuin ne tajuu, että me särjettiin niiden. No niin, se on nyt mukana. Spathe ympyräkin on häipynyt. Jep. Se tarkoittaa vain yhtä asiaa. Niin, siellähän se. Vapaaehtoisesti orjakilme on. On ne semmosia ketkuja kun. Onko ne jättänyt sinne kuuhun jonkun viestin, että terve? Joo, täällä ei tainnut. En mä skannit läpi. Yksi Joe-kristalli jätetty meille kotia vietäväksi. Seitsemän. Lappu varma. Hyvä kiikkuu tuolla toi. Tuulessa pyöry. Ai ai. Olet Natti Robinson. Talbot. Lappu. Dear Hironams, how are you? We are fine. A slave shield. Yes, sirree. We sure love the idea of putting an impenetrable shield around our planet.
No, Spathit voitti sodan omalta kohdaltaan. Joo. Thanks! Sorry! Muutama kapteeni. Voitko kuvitella, mitä noiden kapteenien mielessä tällä hetkellä pyörii? Ensinnäkin on yksin siinä aluksessaan. Tajuu, että kaikki muut Spathit on tällä hetkellä tuolla kirjan alla. P.S. Aini umga. Joo. No, saatiin ainakin hyperkästeri sitten näiltä rehjanoilta. Vai saatiinko? Saatiin, joo, kyllä. Se tuli. Sitten, pitäisikö meillä lähteä jekuttaa ilratteja sillä hyperveekästerillä? Onko meillä tarpeeksi jengiä siihen? Voihan mä käydä maapallon kautta. Muapallo. No, tuolla kuumia planeettoja. Niin, käydään tsekkaan, koska nythän meillä olisi mahdollisuudet kerätä taas ihan saastaset rahnat. Sen verran, että saat vaikka toisen Shivaun ja toisen niin, Hellboren. Niin, sitten sit luulisi, että alkaa jengi syttymään. Pelkästään Traddassien tappamisen tienattiin varmaan joku 5 kiloa. Kyllä, monta tonnia tuli. Siellä näyttäisi oleva. Ai, en mä tiedä, onko tää joku hyödytön planeetta. Magma. Täällä olisi bioa. Onkehän sortin elämää täällä oikein on? Matoja. Hyisakeli. Biodata ei enää oikein tarvita. Sille. Ei hirveästi polttoaineeseen. Onhan noita suojia. Tästä yksi kuollut. Säädettävä. Hitto, mikä murhulointi täällä. Ei, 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 kun se haukkailee. Ei toi kyllä oikein nyt ollut sen arvosta. Mä voin ostaa tässä Melnormit on vieressä, niin ostaa tälle tonnille. Paljon hirveästi krediittejä ollut, mutta... Fee-fi, ho-fum. I smell the feet of a human. We laugh. Human. And laugh. What a synchronicity. Noin. What would the 20? No joo. Mä tulen kuuhun mennä, mutta polttoaine. Piulo. Unfortunately. aika rontti. Käy se näinkin. Niin, ostellaan sitten. Se on kuitenkin niin kallista maapallolla. Tuo on vähän sama kuin, että ajelee tuolta Lahdesta, niin kannattaa tankata meidän Lahdessa, kun tulee Riihimäkeen versus, niin, tai johonkin tuohon lähelle. Niin. Ottaako ne biodataa siellä? Lahdessa pystyy maksamaan biodatalla. Tää me käytiin. Niin käytiin. On muuten hitaasti pyörivä pallo. Auringon takana ei. Kultaa. Varmaan ihan joku ihan hullun kuuma. Ihan varmasti. Hyödyllisen planeetta. Uuni. Metal World. Täällä on taas... Oho! Radioaktiivisia. Kultaa ja radioaktiivista. Mutta on muuten ei vähän haittaa. Tällaista eestakaisin hyppeliä. Täällä nimittäin ei hirveän pitkään viittaa. Yksi rikki kiisukönttä. Hän ei olisi mitään asiaa ilman. Hei, pienintäkään joo. Tämä ei kun sekunnissa. Joo. Tai noita kuntia viittiä. Ei viittinyt. Mä luulen, että vieräisellä planeetalla on ihan no joo. Ilmaiseksikin. Ai, ja navigaattori. Ei mennytkään kassan kautta. Mä olin jo ottamassa ilmalukko pikanappi. Moneskohan navigaattori meillä nyt? No kyllähän niitä nyt kuuluu. Ja rupinen kuu. Pikkasen mineraalia jos näytyy. Valkoinen, eikö se ole yleensä todella kuuma? Niin se
niin se oikeasti on, mutta mä en tiedä, mitä se tässä universumissa tuolla, mutta varmaan Treasure World, mikä oli tuolla olisiko kauempana. Tää on joku Lantanide tai Methane World varmaan. Niin, no joo. Oho. Käypäpä sakeen. Ei huono. Ei, täällä on taas noita iljetyksiä. Haus. Tää niinku aina kiertää koko planeetta ja tulee yhtäkkiä selustaa ja vaan tulee. Saakeli ne on ahnaita. Toivottavasti me ollaan ahnaampia. On toki 7 biodataa tarkoittaa 14 yksikköä per. Aika jees. No toi on vähemmän jees, mutta... Se on taas jengi pitää käsiä ikkunasta ulkona, en mä muuta selitystä keksi tolle body countille. Joo. Varomääräyksiä rikotaan törkeästi. Kyllä, eli vähän niinku oma syy, että vakuutus ei korvaa ja omaisille ei maksata mitään. Siellä pitäisi kouluttaa ja huutaa, että ne, seiso. Se. Vaarantavia virheitä. Karmaisevia erheitä. Joo. Ihan jees. Se putsotti se pallo. No niin, olisiko tää treasury? Vähän niinku näyttäis. Juu. Ja tää on vielä tämmönen aika niinku easy peasy treasure planetti, että... Hopiaa, platinaa, iridiumia. Joink. Jeet. Meillä on toi alus body countti, siis vihollisia tuhottu, niin Tradasit on vienyt aika sellaisen Tanakan keulan siinä tuhottujen listassa. Taitaa olla jännä nähdä, että onko peli loppuun mennessä, niin pääseekö kukaan enää Tradasien ohi niin kuin edes yhteensä. Niin. Kyllähän tässä tuhottavaa riittää vielä. Eihän mä urkuaineakaan pistetty vielä yhtäkään pataan. Että... Ei olla, ei. Jahas, jahas. Pili, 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 pili. Tämä mies kivun kestää, mutta ei heijäsin niin kuin pettynyttä katsetta. Näin on. Ollaanko me muuten täysin varma, että Merkuriuksessa on vielä... Niin voi olla, että me käytiin vaan hakemaan se yksi. Just sen verran, mitä tarvitsin. Niin. No, no joo. Kultaa. Käydään hakemaan pois. Varmaan nyt sitten mitä muuta kyytiin mahtuu kultojen lisäksi. Tässäkin olisi... Merkurius on aika kylmä niin kuin varjopuolelta. Niin, ja toisella puolella on sitten taas just enemmän tätä meininkiä. Tämä ei ole keskiarvoisesti edes aurinkokunnan lämpimmin planeetta. Okay. Venus on lämpimämpi. Siinä, on siellä on se kasvihuoneilmiö juurikin. Mitä siitä muuten tuli, kun sieltä löydettiin niitä jotain yhdisteitä, mitä pidettiin ihan varmana merkkinä elämästä?
joku tossa... No en mä tiedä, mitä se oli... uutisoitiin. Niin. Ei se nyt mikä... Ne oli jotain semmosia yhdisteitä, mitkä on niinku elokuvaisia lähtökohtaisesti, mutta se vähän jäi sit uutisankaksi. Mut kaikkien lehtien sivullahan se oli silloin yhtenä päivänä. No, Captain, joo. You are to be commended. Keep up the good work. Farewell, Captain. Se on muuten verhoiltu tommosella tekonahkalla toi meidän alus selkeästi. Siinä on vähän niinku auton ratissa, niin tosi samanlaisia uria. Niin. Shark skin. Joo. Semmonen mikä sukellusvene. Joo. Eli nyt me saadaan siis tää toinen helvetin tylsä kanuna. Voisi siihen tietysti laittaa välimalli vehkeenkin. Mutta onks me rahaa helpore? Totta, helvetis laitetaan kallein mitä löytyy. Mä ajattelin, että jos laittais tommoseen uuden siva uuni. Niin, no jos... Toi. Paljon jos ne siva ovenit maksa. Neljä kiloa. No niin, no ehkä toi on ihan hyvä. Saa sellaista klak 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 meininkiä siitä. Klak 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 meininki. Tieteellinen termi. Ota yhden varaston pois, koska me tarvitaan vielä miehistöä. Totta. Meidän spathi-ystävämme. Spathi tuskin haittaa yhtään pätkää, että niitä ei käytetä enää niinku taistelussa, vaan ihan pelkkää miehistä kuljetukseen. Joo. Löpö. Tää on kallista. Oh. Eli nyt meillä on tracking unitteja, sivafurnanseja, ihan suht kovat tykit ja bensaa ja miehistöä. Eli ensi kerralla lähdetään sitten jallittaa noita Ilvratheja, vähän narraamaan niitä nyt, kun meillä on se kästeri. Sen teemme. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin päätämme lähetyksen tältä erää ja se jatkuu sitten taas, kun on sen aika. Kyllä näin. Varmaan ensi viikolla. Juurikin näin. Hei hei! Hei! Thank you.